Tossa on mun lounaspaikka. Oli kaikkea herkkuu. Rando eväs myöhnä. Tervetuloa tammikuiseen Keravaan. Puksuttelin tänne junalla ja tarkoitus oli täältä puksutella sitten polkupyörällä kotiin. Reitti on noin 50 kilsaa pitkä. Mennään pikkasen Jäken suuntaan tästä. Sieltä tehdään pien kiepas takas etelään Sipoo. Eli Nikkilän kautta sitten. Myöhemmin vähän lisempää. Se ei ollut mulle se töyttäys. Niin kuin ehkä sinne välittyi, niin olosuhteet, ajo-olosuhteet on aika rajut. Nippanappa plussan puolella. Kaikki lumi, mikä on satanut, niin on kiilottunut joko jääksi tai sitten sulanut jääksi. Mullahan on tähän niin kuin sitten vehkeetkin, eli mä lunastin eilen nastarenkaat. Eli tää on nyt ensimmäinen nastarengas. Ajo ylipäätään mulla tälle talvelle. Aika muista baanaa tämä. Pikkasen lapsellisen naurettava luotto näihin nastarenkaisiin. Mä menisin tossa aikaisemmin vähän valittaa, että kauhean kovan tuntuiset ajaa nää nastarenkaat. No okei, onhan ne vähän kovat toi ja toi kumipaatu on pikkasen erilaista. Mutta nyt tässä kun ajaa oikealla säällä näillä, oikealla ajokelillä näillä renkailla, niin kyllä nää vitsi mitään niin kivasti kyllä pitää. Ja sit tässä nyt muutenkin tuntuu siltä, että mennään kauhean hiljaa, mutta en mä usko, eikä musta tunnu, että nää kumit ainakaan niin kuin pidättelee mua. Mun nää rullaa tosi näpsesti. Nyt pitää olla vähän kielikeskellä suuta, oli vähän stressin näköistä. Ai selvisi. Otinhan mä teidät mukaan ihan muutakin varten kuin sitä varten, että voitte seurata, kun tää nyt suunnitellaan. Mä haluan viedä teidät pikkasen aikamatkalle. Käydään ensin menneisyydessä, eli noin 6 kuukautta takaperin. Tai itse asiassa mennään vähän vielä pidemmälle. Melko lailla viime kevääseen tai kevät-talveen. Silloin mä aloin valmistelemaan sitä viime kesän retkeä niin kuin oikein kunnolla. Pyörä oli hommattu ja varusteet oli hommattu. Ja sitten alkoi tää niinku henkinen ja sit vähän fyysinenkin valmistautuminen siihen kesän retkeen varten, joka se heinä. Mun kroppahan jostain siis menee kovas pakkasesta jumiin ja talvella liikkuminen tuntuu vaan super raskaalta. Mut sitten heti kun alkoi lämpenä siinä ihan jo maaliskuussa loppupuolella, niin sitten rupes niinku maistuu ja liikkumaan taas, että huomas, että pyörä liikahtaa, ukko liikahtaa. Tää on varmaan kesällä ihan kiva. Ehkä. Kevättä kun mentiin eteenpäin, niin maistuu ja maistuu taas enemmän. Ja sittenhän tulikin se H-hetki, eli vihdoinkin odotettu retki heinäkuun alussa, muistaakseni 3. päivä maanantai lähdettiin liikkeelle. Mähän olin sille retkelle varautunut kaikenlaisiin muutoksiin, mutta siihen en silleen tietysti ollut varautunut ja ajatellut, että mulle tuli sitten retki seuraa. Olin tavannut Riina siinä keväällä ja me lähdettiin sitten yhdessä ajamaan tämmöstä. Nyt en tiedä, että onko tää tällaista sitten perkettä. Seuraava 20 kilsaa tonne
Mikkilään asti. Yritän pysyä tuossa huonolla menestyksellä tuossa jäljessä. Ei kyllä nyt taas talutella. Kesän jälkeenhän oli aika epätodelliset fiilis, varsinkin kun palas kotiin. Päällimmäiset fiilikset oli, että paras kesä ikinä. Niin monella eri tavalla. Retki oli aivan siisti. Semmoista ei tule ikinä ole, niin siistiä ei tule ikinä ole. Mutta, koska subjektiivinen, niin toisella tavalla niin siistiä tulee olemaan. Olen siitä aivan varma. Tämmönen sitten tuli vastaan. Tämmöstä ryteikköä pitäisi olla kilsan verran enää. Ja sitten pitäisi aukea jonkin sortin tie. Mä nyt vähän katsoa kakkosvaihtoehtoa reitille, mutta mä nyt oon vähän turhan syvälle ajanut. Se menee tonne traktoriuralle. Mut mitä sitten? Nyt tulevaisuudet. Mulla on noita ainakin yksi all-road racing reitti ajamatta, eli se jälkimmäinen Malmin kartanosta Raumaa 300 kilsaa. Tavoite olisi mennä 300 kilsaa yksillä silmillä tai mahdollisesti yhdellä tommosella pusikko. En nyt voi sanoa yöpymisellä, mutta päikkäreillä, yökkäreillä, mikä se on. Sitten tietysti kesälle on pidempi retki. Hangosta Kouvolaa, mahdollisesti siitä jatkona Lappeenrantaa, eli Hanko-Lappeenranta. Toinen, mitä Riinalla kävi mielessäni, oli Päijänteen kiertäminen. Eli Lahdesta Lahteen. Ja kaikkihan nää tietysti pyrkii nuolle sorakeita niin paljon kuin mahdollista. Tämmösiä mulla on oikeastaan nyt teille tällä kertaa niinku tosta tulevaisuudesta. Mikkilää. Melkein puolen välin krouvi. Noin 22 kilsaa ajettu ja tarkoittaa, että jäljellä on 28. Mä vähän jätin tähän lounaalle tilaa, mutta Keravalla se ei sen verta hyvä rando evää. Jota mä luulen, että mä menen sillä ja noilla taskussa olevilla suklaapatukoilla. Vähän auringonpaistetta. Ei muuta syytä. 5 kilsan päästä on seuraava seikkailullinen osuus tällä reitillä, eli Sipoon halki tai Sipoon korven halki kulkeva Mosabakkan tie. Ainakin tää lähtö tähän vaikuttaa ihan hyvältä. Se varmaan johtuu siitä, että tässä alkupätkässä on vielä noita asutusta. Vielä vähän. Oh. Noin, ja sitten on ensimmäinen mäki selätetty tässä. Jäiseltä näyttää, mutta ei upottavaa lunta, niin tää on, voi olla, että tää on ihan kuulkaa sajettavissa. Noin. Olikin liukas. Ja möykkyinen. Oh.
Tässä on varmaan mun renkaan jäljet. Oli siis liikaa luottoa renkaisiin. Tässä oli se naurettava luotto näihin nastarenkaisiin. Myöskin haastava siinä mielessä, että tässä oli sekä tämmöstä jäätynyttä uraa, auton rengasuraa, upottavaa lunta ja sitten vaihtelevaa jäätilanne, niin no, nythän tää muuttui tämmöseksi yhtäkkiä tämmöseksi tunkkausoperaatioksi, mutta ei tätä nyt oo kuin 2 kilsaa. Alkaa tää tangon puristaminen ja muu jännittäminen ja jumppa käymään tonne käsivarsille. Pysykää huomenna aamulla kahvimuki kädessä. Vielä vähän se. Sit tulee puomi vastaan ja tuolta sitten vaan. Oli vähän välttävä kyllä. Ihan ok tolleen 2 kilsan pätkäksi. Mutta ei toi nyt niin kiva, että tänne kande erikseen tulla. Et kyllä kande melkein odottaa, että joko sulaa pois tai sitten tamppautuu paljon kovemmaksi. Tapainen pysyy kädessä. Semmonen 2 kilsanen sitten. Jatketaan tohon suuntaan ja siihen tuleekin toi vanha Porvoontie vastaan. Seikkailu, konttailu, hyvin pitkälti tehty tälle siivulle. Tän tälle peilijäällä, niin pitää saavuttaa semmonen kropassa sen tila. Sitten ei tietysti yhtään auta, että tässä kohdassa toi tuuli puhaltaa vähän sivulta. Ja mulla on korkeat kiekot, jotka kustataan tai jälkeen, niin vähän eri talat tohon sivutuuleen nappaa kiinni. No niin. Lumpsis. Tässäpä tämä. Sitten vaan kelvien myötä. Sitten vielä viimeiset tästä ulkoiluväylää. Noin kilsa kotoa. Nastarenkaat pelas just hyvin. Ai, mulla on tää kiliset vielä tuolla. Pelas just hyvin. Hyvä koeajo niille. Sitten tosi paljon kiitoksia, kun jaksoit katsoa tähän asti. Horinoita. Jos on jotain kysyttävää, laita kommenttikenttää sitä, jos on kommentoitavaa, muuta palautetta. No niin, sitten tämmöstä. Tuolta vähän pentästä. Tykkää, tilaa, kaanaan vaan. Nähdään sitten seuraavilla jutuilla. Däkä. Heippos.